Morjensta kaikille ja hyvää sunnuntai-aamupäivää. Siellä oli toivottu taas murraa videoita niin paljon, että minä nyt ajattelin tälleen syyskuun ensimmäisenä päivänä teille lähteä toteuttamaan sitä. Lähdetään kahtomaan, minkälaisia esteitä murraalle löydetään ja katsotaan, miten se pääsee. Eli ollaan tällä työmurrikalla sentimentillä. Öljyt on katettu ja pensaa on, niin minä lähden ehtimään vähän jotta pientä, mitä saataisiin kuvattua. Ehkä vähän vesiestettä on tuossa, kokeillaan vähän sitä ja mitäpä nyt keksinkään. Kahtokeihan koko video sitten. Pankkee kommenttia tulemaan. Niitä on mukava lueskellä. Tämä on niinku sellainen testailu nyt. Ei ole pää kärjää ottanut mukaan, kun en minä sitä nyt tarvii. Eilen ajelin jo tulla metässä, mutta siitä en ottanut videoa sitten. Että siitäkin olisi voinut ottaa, mutta en ottanut, kun olin sillä ihan matkalla. Joo, nythän siinä tuli vesieste ja meidän pitäisi päästä tuosta kiertämään murralla. Katsotaan päästäänkö. Mitenkä se onnistuu? Minä tulen tätä takaa. Vesieste on selätetty. Nyt ollaan tuossa rantaan. Lähdetään kahtomaan. Joo. Pysähy ihan mielenkiinnosta. Löytyy tämmönen oja tästä. Mä voin käydä tällä ojan pohjalla. Näette, että minkälainen tämä niinku on. Ihan oja. Kunnon oja. Pääsisikö sillä murralla käymään kiääntymässä tulla ojaan toisella puolella? Voitaisiko kokeillaanko? Ei ole harmaanta hajua, miten se onnistuu tai onnistuuko se ylipäätänsä. Mutta ojaa me kokeillaan. Kokeillaan, päästäänkö murralla tuonne. Näpä on vielä vähän eri kuvaa kulmasta ehkä tuohon teille. Näettekö työ siitä? Katsotaanpas, pannaan vielä kiitteitä vähän, että näkyy tuo loppu. Elikkä tuolta olisi tuolta jostain tullaan nyt. Ja tuossa käydään kääntymässä ja takaisin. Kokeilla. En tiedä miten tämä onnistuu.
joo, toisinpäin se oli vähän jyrkkä. Se ei siitä ihan nouse. Mutta tuonne nousi. Niin kuin näin. Tämä onkin aika jyrkkä. Mutta lähdetään jatkamaan. Joo. Nyt me sitä ajellaan. Purraalla täällä. Kohti rökkiä. Ei löytynyt oikein enää muuta semmoista. Testattiin kuitenkin vähän ojaa ylitystä ja semmoista, niin jääpi ensi kertaa murraa video sitten lisää. Varmaan halakoja tehdään. Mutta ei mitään, tilatkihan kanava ja kiitos uusille tilaajille ja vanahoillekin, pitää niitä kiittää. Teitä on jo ihan mukava. Oliko 3555? 3555. Taisi olla tarkka luku tällä hetkellä, joten ihan väärästä. Voi olla joku tullut enemmänkin, mutta